Writefax-verkkofaksijärjestelmän käyttäjäsovellus FaxUtil. Ohjelmiston asennus luo Windowsin alapalkkiin pienen ikonin ja kursori sen päälle vietäessä näyttää tekstin Writefax. Klikkaa ikonista, joka tuo valikon näkyviin ja valitse sieltä kohta FaxUtil. FaxUtil on näkymä käyttäjän faksiliikenteeseen, luonteeltaan samanlainen kuin sähköpostiviestinnän ikkuna. Lähteneet faksit näkyvät vihreänä nollana ylöspäin, päivämäärä, kenelle se on mennyt, mihin numeroon, kuinka suuri lähetys on ollut ja mikä lähetyksen status on ollut. Vihreä palukka ilmaisee, että lähetys on ollut onnistunut, mikäli palukka on punainen, lähetys ei ole onnistunut. Lisäikonit ilmoittavat faksin katselusta, tulostamisesta, lähetyksestä sähköpostiin ja niin edelleen. Käyttöä helpottamaan voit luoda FaxUtil-ohjelmassa myös puhelinluettelon. Se tapahtuu keltaisesta ikonista, jossa on puhelimen kuva. Ja uuden vastaanottajatiedon voit syöttää näppäimestä New Entry. Vastaanottajalle annetaan ID-tieto, joka yksilöi vastaanottajan, ja voit antaa myös tarkentavia tietoja. Ja tärkeimpänä faksinumero. Mikäli valitaan Published-optio, näkyy tämä vastaanottaja kaikilla käyttäjillä, ja mikäli ei, on se pelkästään tämän käyttäjän vastaanottaja. Sekä ID-tieto että faksinumero näkyvät monitoimilaitteella. Teemme toisen. Ja monitoimilaite edellyttää pelkästään nämä kaksi tietoa, ID-tiedon ja faksinumeron. Ja valitaan Close. Puhelinluettelo näkyy myös tässä FaxUtil-ohjelmissa, kun lähetämme uutta faksia, jolloin me voimme Phonebook-näppäimestä ottaa tämän kyseisen vastaanottajan. Ja kun se tuplaklikkaamalla saadaan näkyviin tässä alareunassa, siitä muodostuu vastaanottaja ja voimme lähettää faksin. Voit lähettää uuden faksin myös suoraan FaxUtil-ohjelmistosta. Valitse File-valikon alapuolella oleva New Document-ikoni, joka tuo lähetysikkunan. Anna vastaanottajan nimi ja faksinumero. Ja haluamasi dokumentit voit liittää viestiin Attachment-valikosta. Voit käydä hakemassa pienestä File-ikonista minkä tahansa tiedoston tietokoneeltasi, tai sitten mikäli se näkyy kirjastossa, voit liittää sen. Lähetettävät dokumentit näkyy sivun alareunassa. Lopuksi paina Send, jolloin faksi tulee näkyviin FaxUtil-ohjelmiston ikkunan yläreunassa, mihin siinä ensin tehdään konversio tiedostosta faksimuotoon, ja sen jälkeen se näkyy, että se on valmiina lähetettäväksi. Mikäli faksi ei ole mennyt perille, voit sen lähettää uuteen numeroon klikkaamalla kyseistä riviä ja valitsemalla yläriviltä ikonin, missä on postilaatikko ja perinteinen puhelintolppa, joka tuo uuden lähetysikkunan, mihin voit antaa toisen vaihtoehtoisin faksinumeron. Tämän jälkeen painat vaan OK, niin epäonnistuneesta faksista muodostuu uusi viesti, joka sitten on valmiina lähetettäväksi ja menee perille. Saapuneen tai lähteneen faksin saat näkyviin tuplaklikkaamalla kyseistä riviä. Seuraavan sivun näet klikkaamalla ikonia Go to Next Page, ja myös lähetyksen historiatiedot näkyvät historia
välilehdeltä. Faksit näkee kuitenkin vain kyseinen käyttäjä, ja mikäli halutaan antaa myös toiselle käyttäjälle oikeudet lukea faksia, tapahtuu se Tools-valikon Delegates-valinnasta. Eli voimme delegoida näkymän jollekin toiselle käyttäjälle, jolloin myös hän näkee minun faksini.